Hienona maailma kulassain. Kasvanut sitten on vähän vain. Kurkotaen pilviin päin. Vähäiseksi hieman jäin. Mutta hyvä mun on näin. Kuule siis, ja muusta viis ole vain. Mikä on ja hyvin käy. Ole vain, mikä on ja hyvin käy. Tämän kerran ollaan. Ei huole häivää näy. Ole vain, mikä on ja hyvin käy. Tämän kerran täällä ollaan vain. Ei huole häivää näy. Ole vain, mikä on. Ole vain, mikä on. Ole vain, mikä on. Ja hyvin käy. Ääni käy. Ratsi. Ja, olkaa hyvä. Väitätkö minua tyhmäksi? Näytänkö tyhmältä sinusta? Väitätkö minua tyhmäksi? Okei. Väitätkö minua tyhmäksi? Tämä on 15 vuotta. Mä en oo mikään hamari. Mä menen kahville. Ratsi. Flipulta. Me emme aiotta. Kuka sanoi? Odotatteko hetken te siellä? Olen umakuvassa. Mikä tää rajaus? Ja, olkaa hyvä. Kohti ääretöntä jäsen yli! Sori, mulla oli pakko. Oikeesti, ajattelen nyt vähän. Okei, no niin, nyt sit tosissaan. Okei? Joo, sori. Miksi ollenkaan mennä Murkkusaarelle takas? Meinaan, eikö sä edes tykkääkin? Mitä? Sä oot oikeassa, ei se mukavillista hyvä ihmis ollut, eikö se edes ollut? Anteeksi, meniks kamera rikki? Anteeksi, meniks tää tilalle? Ja kiitos, että löysit heidät. Minä? Hei, tää sattui Pahoillani oikeesti. Mites? Onko teillä raamattu kotona? Oi, anteeksi. Muista oikeeksi. Kiitos. Pakkasi mun autoa. Ratsi. Pitkän harkinnan Ai, nyt kirvelee. Ai, ihan oikeesti. Mulla on marjamehua silmissä. Ihan oikeesti. Tää on vakava. Pakkaa poikki. Tää on tyhjä. Tuo kans tyhjentäminen. Poikki. Anteeksi nyt. Vaan poikki. Ei tää oo ihan uskottavaa. Hei, mä tiedän. Mitä jos haluttaisiin sylkeä? Hyvä, okei, Pekka. Nyt tulee kerran vielä. Ääni käy. Ratsi. Ole hyvä. Ja kutoo turvaverkon alle viin. Ole vain, mikä on ja hyvin käy. Ole vain, mikä on ja hyvin käy. Tämän kerran täällä ollaan. Ei huole häivää näy. Ole vain, mikä on ja hyvin käy. Kaikkea luotu on maailmaan. Pientäkin toisinaan tarvitaan. Siemenestä kasvaa puu. Mitä maassa juuri?